pieni meikkivoiteen. Käytin näitä kahta. Vähän varjostin niin kuin tälle ja sitten tätä käytin varsinaisesti. Tällä Samantha Chapmanin uudella hienolla siveltimellä. Tosi jees. Coverall-miksiä käytin myös vihreätä korjausväriä siitä pikkusen. Lainasin siskolta lumenen irtopuuteria ihan testasin. Seems to be working. Varjostin kevyesti. Tosi kevyesti. Tällä Bahama-mamalla. Tämmönen. Ja nyt jatkan sitten eteenpäin tässä meikissä. Plus peitin näppiä tällaisella Isadoran kynällä. Joo, nyt sitten jatkan tässä eteenpäin ja nopeutan sen. Before my mind thinks through and I flash as I see it.